No niin, tänään vihdoin pääsitte seuraamaan mun päivää täällä Pekka Tumin kuvauksissa. Kello on tällä hetkellä 11, tasan 11. Meillä oli tänään vähän myöhäisempi herätys. Meillä olisi yleensä ollut 8.30 jo aamupala, mutta tänään se oli 10. Ja oli silti jotenkin vaivainen herätys. Plus mä oon surkein syömään aamupalaa heti heräämisen jälkeen. No mutta tulin just suikusta. Ja nyt olemme, en tiedä, menossa jonnekin. Tultiin nyt tällaiselle paikalliselle kirpparille. Ja mä kävin täällä toissapäivänä itse asiassa jo. Mä löysin täältä kahdet takia, että mä voisin myöhemmin näyttää ne. Mut ehkä täältä löytyy vielä jotain. Tää on muuten ihan sikasyvä printti. Tää ei suostu kuvaa! Nyt se kuvaa! Jei! Pienempänä tuolla astiasta meillä perheessä. Ai joo, no niin. Ihanaa. Kiitos paljon. Se on hyvä näytö sitten. Kyllä. Kyllä. Kiitoksia. Onks tää kiva jakkorna? On, se on oikeesti ihana. Mä en tiedä, onks tää väri mulle sopiva, mutta mä tykkään tosta. Mun mielestä se sopii sun hiuksiin. Joo, kiitos. Hello! Meillä on seuraavaksi kuvaukset. Kuvataan yksi aika lykkäinen kohtaus, mutta sitä varten pitää vaihtaa vaatteet. Mun hiukset on vähän kikkuralla, niin ne pitää suoristaa. We are gonna be very dead after this week. Ja niin. Tällaista updatea. Mä toivon, että mä saan kuvattua jotain behind the scenes -materiaalia, niin ei oo sit vaan silleen, että hei, nyt me kuvataan, ja sit sen jälkeen silleen, hei, nyt me ollaan kuvattu. Mä syön äsken vegaanista nakkikeittoa. Se oli hyvää. Tuntuu niin pahalta suoristaa nää. Mulla meni kirjaimellisesti moti noihin hiuksiin. Mä en saanut niitä suoristettua kunnolla ja mä en oo tarkkunut ihan sama. Hello! Haluatko päästä vlogiin? Moi! On menossa maskeeraukseen. Hello, Nea! Tässä on meidän maskeera ja Nea Tähtinen kirjaimellisesti. Joo, se tulee tänään 6.30. Very nice, very nice. Mä en ymmärrä, miten sä saat näistä olla niin samannäköisessä, mutta kiitos! Harjoittelu vuosina riittää. Kiitos. Noniin, sit mä menen viimeistelemään tän ripsarilla. Kiitän. Eikä mennyt kuin vaan 7 minuuttia. Mä en kato, millä mä kävelen. Mä en sanoa, että make-upista on, mutta sit mä kaadon jonkun tölkin. Joo. Kattokaa, kuinka pitkät nää on. No, mä olen jo pitkät nää lainerit. Look at me. Who is she? Look at me, who is she? Mä laitan varmaan joku 3 kerrosta ripsariin, koska mulla ei ole tekoripsiä. Ja jos mä laitan vaan 1 kerroksen, niin nytkin niin kuin jos mä tulen lähelle, että näette nää. Mutta ette te varmaan näe kaukaa niitä nää. Mä oon varmasti hienossa kuvauksessa. Mä en edes tiedä paljon kello on. Mä en edes kerkenyt kostuttaa sitä beauty blenderiä. Katsokaa, miten mä harjan mun kulmat. Sakkaan harja. Ja sitten muuta kuin harjaa. Niin nää pysyy ainakin kunnolla paikallaan, koska mulla on tosi huono kulmakieli. Very good.
Me ollaan vaan vedetty kunnon rallien täällä koko ajan. Veikkaisin olevani valmis. Let's go. Here is the finished book. Hello. Ja kuvaan vlogia tältä päivältä. Haluatko tulla vlogi? Tässä on Ulla. Hän on meidän pappi Anu. Mä rakastan sitä, kuinka kaikki vaan niinku popsahtaa tänne vlogiin silleen randomisti. Niinku päästä näkee kaikki silleen vähän niinku behind the scenes matskuna. Jotenkin on väärä suunta. Ole hyvä. Kiitos. Meillä on nyt siis pieni happihyppelytauko, koska tuolla oli tosi kuuma sisällä ja ne niinku asettelee valaistuksia kuntoon ja kuvankulmia kattelee. Niin. Olemme täällä hengittämässä raivissa ilmaa ja sataa vettä. Se on vaan ihanaa. Mutta jos on mun crime scene -partneri, tutustukaa, hän on Elias. I am Elias. Minä näyttelen sellaista kuin Roni. Seuraavaksi kuvataan yksi hauska kohtaus. Ja toivottavasti siitä saadaan vähän parempaa behind the scenes -matskua. Siinä huoneessa oli tosiaan tosi pimeätä. Jos se äsken kuvattiin, niin mä en saanut oikein mitään kuvattua. Mutta nyt syödään. Hello, tässä on Sini. Hän näyttelee Marttaa. Tässä on meitä. Tässä ovat mun seuraavan kohtauksen rekvisiitat. Mulla on tällainen voi veitsi. Mä olisin halunnut isomman veitsin, mutta turvallisuussyistä mulla on tällainen pikkuinen. Ja sit mulla on tällainen kohtakin. Tää näyttää niin jännältä. Mä näytän jännältä. Saatiin kohtaus numero 16 kuvattua. Oikeesti sitä oli niin jotenkin hauska kuvata, koska mä en tiedä onks mä sanonut, mutta Evelina ei ole tosiaan yhtään mun tapainen ihminen, että se on enemmän sellainen no badass, koska hän on niinku badass kaksikossa, että hän ja Roni on tämän leirin badass tyypit. Että ne niinku dissaa ja kiusattelee ja niinku ei muutenkaan nauti täällä olosta. Et kaikki, mikä on täällä heille hauskaa, niin on olla jatkuvasti tiettikö vittuuntuneita ja käyttää paljon kirosanoja ja sitten käydä röökillä ja muutenkin niinku rikkoa leirin sääntöjä. Ja siis oikeesti jotenkin toi Evelinan kielenkäyttö on ehkä saattanut vähän tarttua niinku toi kiroilu. Et mä en yleensä käytä niin paljon kirosanoja mun kielessä, mut sit kun jatkuvasti pitää olla silleen ei vittu, ei saa, ei pitä, tai jotain tällaista. Niin nää jotenkin, nää tarttuu ja mä en tykkää siitä, koska that's not who I am, I don't like to use curse words.
that much. Niin tota, mun pitäis opetella näistä on. Kun mä pääsen täältä pois, kun lähden täältä pois. Tosiaan nämä päivät on mennyt jotenkin tosi nopeasti. Musta tuntuu, että niinku maanantai oli sellainen niinku tosi hidas päivä. Sitten tiistai oli no, vähän ehkä kans pitkävetinen, mutta ei ollut läheskään niin hidas. Eilinen, ihan nais. Mutta tää torstai on mennyt vaan sinne, njuu. Musta tuntuu, miettikää jo enää kuin vaan perjantai, lauantai ja sunnuntaista niinku aamupäivä. Ja mä tosiaan kuvaan tätä vlogia huomennakin, koska huomenna tapahtuu mielenkiintoisia asioita juonen kannalta, niin mä haluun jotenkin saada ehkä sitä fiilistä tallennettua tähän videoon. Täytyy vähän itkeä ja olla surullinen ja silleen. Niin, nyt on taas ihan pikkuinen tauko. Ollaan vähän poikettu aikataulusta tänään, mutta se ei oikein haittaa. Ja meille tuli kans tänään Behind the Scenes-kuvaaja, Lauri. Tämän päivän agendassa on vielä kaksi kohtausta, jossa toisessa mä ehkä olen mukana. Mut jos en oo enää missään mukana, niin kyllä on pitkä ilta. Rentouttava ilta. Mä menen varmaan laiturille kököttää, kunhan haen kengät. Ja kun tossa ne on. Nice. Mäpä lähden laiturille. Oon kököttänyt täällä varmaan Martin. 20 minuuttia. Kello on 7:08. Me tosiaan kuvattiin... Me ei kuvattu mitään. Me pelattiin sulkapalloa tosi pitkään tuolla ulkona. Niin, mutta nyt tosiaan kuvataan yksi kohtaus vielä. Ja sitten on päivä purkissa. Hei, Krisselle krediitit. Haluatko sä näkyä vlogissa? Ei, juu, mä nähdään. Krisse on oikeesti tehnyt ihan hirveänä hommia täällä. Kuvaaks tää nyt? Yes. Moi kaikille! Mä oon Julia ja... Se istuessa kohtauksessa, oot sä lohduttamassa mua, tai siis en mä tiedä. Ei mitään ajoa. Mua kaikki lohduttamassa nyt. Niin, hänellä on nyt vähän suruja. Elää rankkoja. Rankkoja hetkiä, kyllä. Kohtaus 22. Ykköskuva. Ensimmäinen otto. Kiitos. No mutta oikein ihanaa iltaa kaikki. Kello on 20:40. Meillä pitäisi olla ihan pian iltapalaa. Mä käyn tarkistamassa, että onko se pistetty sinne. Mitä mä olin sanomassa? Mä menin ihan blackouttiin. Meillä on täällä neilikoita. Mä ostin meillä neilikoita. Ne on kyllä vähän lösähtäneen näköiset. En tiedä miksi. Ehkä jotenkin liian pieni maljakko. Niin, että päivän ohjelma on nyt purkissa. Meillä oli äsken iltainfo. Iltainfo käytännössä koostuu siitä, että Eetu selittää seuraavan päivän tapahtumat ja mitä seuraavana päivänä kuvataan. Ja huomenna esimerkiksi mulla on yksi tosi vaikea kohtaus, koska siinä Eveliina. Pitää oikein niin kuin miettiä sitä, että miten mä saan sen näyttää realistiselta. Mut niin, tää huoneessa ei ole tällä hetkellä niin kuin ketään. Että olen täällä ihan yksinäni. Tiedättekö millainen mun iltarutiini on täällä? Ei se mitään. Saatte pian tietää. Mä näytän teille. Tulkaa. Hello. Tulin harjaamaan hampaita, koska iltapala on done. Iltapalan jälkeen vielä vähän istuskelin tuossa meidän apulaisohjaajan Dolan kanssa. Ja siinä oli kyllä aika kiva juttelutuokio.
Mä en oo vieläkään kokenut tänne käsipihapaperia. Se on mennyt. Tää on oikein käsipihapaperi. Tätä. Nyt vielä katsotaan, osaanko mä laittaa tän tänne. Eikö sä tukki niinku? Open! Mä saan tän auki. Tadaa! Sit tämä ei voi kuvaa. Ja sitten. Tule sieltä. Mutta iltarutiinit jatkuu. Pesen kasvoni seuraavaksi. Käytän tällaista kasvipuhdistusvaihtoa. Sitten pestään vaan pois. Mä käytän tällaista lumenen lähde Nordic Hydra Arctic Dew Quenching Aqua Serumia. Tää pipetti ei siis missään vaiheessa kosseuta mun kasvoja. Jos joku siellä panikoi sitä, niin turhaan panikoita. Noin. Nyt voidaan mennä nukkumaan. Mä yleensä ennen nukkumaan menoa vielä viestittelen Parjan kanssa. Mut niin, mä menen tästä nyt nukkuun ja me nähdään teidän kanssa vielä huomenna, joten pääsette seuraamaan mun päivää vielä huomenna. Aamupala on 8.30, joten nähdään silloin. Oikein hyvää päivää. Tänään on tosiaan ollut sadepäivä, mistä mä en sillänsä haluaisi valittaa, mutta joudun, koska meillä pitäisi olla tänään ulkokuvaukset. Ja mä just, niin kuin te näitte, suuresti mun hiukset, niin tehän tiedätte, koskea ilma tai ylipäätänsä niin kuin vesi plus suoristetut hiukset. It's not a good combo. Kello on tällä hetkellä 10:15. Ja tuolla alkoi just yhden kohtauksen kuvaamiset. Kohtauksessa mun ei tarvii olla mukana, joten voin täällä teille päivitellä mun kuulumisia. Siis mä ostin kukkateetä ja se on ollut varmaan niinku fiksuin asia, mitä mä oon täällä tehnyt, koska pukka gives me energy, koska mä pukkatäti. Mitä mä halusin sanoa vielä? Pian alkaa ton Lauri kuvaajan kuvaukset, että se ottaa meistä promokuvia projektia varten. Mä en tiedä millaiset meikit mulle pistetään. Mä en oo ihan sata varma, että missä paidassa mä haluan olla siinä julisteessa, koska mä tosiaan tuun julisteeseen mukaan. Se on niin jännittävää, koska mä en oo koskaan ennen ollut tällä niinku julisteessa. Elokuvan julisteessa. Mulla on sekunnin kuluttua julistekuvaukset. Ja mulla on nälkä. Ui, mä sain käin. Fotosuutti on done.
ihan, ihan peistä. Hyvää iltaa iltapalalta. Tässä on mun suolakurkkuleipä. Mä kävin siinä suihkussa, koska me kuvattiin nuotion äärellä, niin mun hiukset haisi ihan savolle. Okei, siis päivitystä. Mä osallistun nyt kuvauksiin ja mä oon tän näköinen. Mikä systeemi! Oh my god! Hyvää taivaa! Ollaan rökkäri päällä. Suihkun aikana Päässeet nyt kolmatta päivää peräkkäin seuraamaan päivän fiiliksiä ja tapahtumia ja nyt tää video loppuu huonoon äänenlaatuun. Ottakaa heti, mä käyn hakemassa mikin. Tää päivä oli kyllä tosi kiireinen. Huominen päivä on vielä kiireisempi. Meillä on, mulla on heti kohtaus aamusta 9:00, herätys on 8:00, tai siis aamupala. Meille tuli siis tosi yllättäen infot siitä, että nyt kuvataan vielä yksi kohtaus. Niin kuin näitte, mä olin käynyt suihkussa, olin chillisti syömässä mun suolakurkkuleipää. Ja sit yhtäkkiä meillä ollaan silleen, että nyt kuvataan ja Eveliinakin on siellä mukana, niin kaikkea sitä elokuva-alalta tapahtuu. Ja näitä tilanteita varten, niin kannattaa olla tässä alalla mukana, koska nämä on niinku unohtumattomia hetkiä, kun Ulla kuivattelee sinun hiuksiasi ja sitten Nea pistää vähän meikkiä naamaan ja sä oot siinä keskellä sippailemassa vähän teetä, niin onhan se kuulkaa kokemus. No niin, ihan hyvin vedettiin toi koko kohtaus, kuvattiin kahdesti. Mä en tiedä, mä varmaan chilloilen vähän aikaa, juttelen ehkä joidenkin ihmisten kanssa ja sitten menen nukkumaan. Mut tosiaan aina lähtee pelaa yli lautapelejä tai... Niin, aliosta ne siellä aika usein pelaa tai sit jotain korttipelejä tuolla takkahuoneella. Mut hei, mä toivottelen teille hyvää yötä ja mä sanon vielä loppuun sen, että jos sua kiinnostaa kenties katsoa Pekka Tuun lyhyt elokuva, niin mun on vaikea sanoa milloin tää tulee, mut mä tiedän, että tää tulee ainakin YouTubeen. Ja veikkaan, että tulee ensi vuoden puolella. Mut näihin kuviin, näihin tunnelmiin, kiitos kun olit päivässäni mukana. Ja pääsit seuraamaan, millaista on kuvata lyhyt elokuvaa aivan upealla porukalla ja tuotantotiimillä. Oikeesti on tosi otettu olo, että mä pääsen osallistumaan johonkin tällaiseen, koska on ollut pitkään toiveena ja haaveena osallistua tällaiseen vähän isompaan projektiin. Ja täällä on ollut tosi mahtava meininki. Että en kyllä hetkeäkään kadu, että lähdin tänne mukaan. Ja musta tuntuu, että mä oon sanonut tän jo. Mut anywho, kiitoksia kun olet messissä. Hyvää yötä. Moi moi!